kertoa. No nyt on itse Pyhimys tuli kertomaan, että hän on pormestarin perheessä. Kun itse Pyhimys siinä sanoo, niin ei siinä auta leipäri sanoa. Siinä on. Täällä on Pyhimys läsnä olemaan. Maksois paljonkin sitä? No penningi, mä taisin maksaa. No ei se paha summa. Ei se paha, ne sanoo, että se voi vaikka jauhaa vaikka teehen tai johonkin. Sahtiin kuule laita. Joo, sahtiin, niin ei tiedä millaiseksi itse tulee. Kuule, kui aututettu, kuule itse olet niin. Sitten kuule myöhemmin. Niin. Kyllä tää varmaan arvokas on. Oo kuule, pistää nyt kuule sinne ja kato, ettei sitä varasteta. Juu. Mitäs sitten tota... Sait sä ne inkivääris? Juu! Mä olen jo syönytkin. Ah, niin viimeistään tuo. Semmonen rotto, semmonen inkivääri, joo. Niin. Kurkku tekee hyvää. Ingrid, joo. Sitä antoi tai keneltä sitä? Ei se ollut Ingrid, se oli joku Ingrid. Joku, se vaan laitettu no, Ingrid, niin. Mutta ei niin. Ollut Ingrid. Ei ollut, se oli joku muu. Kyselin multakin sua ja mä sanoin, että sä oot tuolla. Kyllä, mä oikein tiennyt, missä olet. Mä olen vähän sieltä. Että jos sä olit vaikka sahtituvalla. En mä enkä sahtituvalle. Kanssa kävi myymässä lampaanlihaa kultasepälle. No kyllä se vaan joillain kelpaa, kävi noin hyvää tuuria. No ei voi valittaa, kyllä nyt on niin paljon ollut lykkyä tänä keväänä. Jos oli ensi onnettomuuttakin. Niin. Saadaan vähän niin kuin se veen. No. Se on rauhain vedrolla. Kyllä se yleensä se on tehty. Niin paljon väkeä torilla, ettei täältä löydäkään ketään enää tuttuja. Vaikka rohjoitettu ei noin. Tätä tarvii jänkkäitä. Totta puhuu. Miten Ingrid Rovan rohdot ovat
kaupaksi käyneet? Kyllähän ne ihan hukimenevästi, ihan hyvin siinä. Vähän harmittaa vaan, kun suurin osa niistä on vielä laivassa tuolla, eikä niitä saada pois sieltä, kun se lakko on keskellä. Mut tuli mieleen semmonen vanha tarina. Millä tavalla? Muistan, että vielä se mun velivainaja. Hän kun oli merimies ja kiersi tuo maailman meri, niin toi aina tuliaisena semmosia tarinoita. Hän kertoi semmosesta merkillisestä linnu. Semmonen veeniks linnu. Se oli kuulemma semmonen komia ja kaunis lintu, mut siit se oli merkillinen. Ja silloin tällöin syttyis palaamaan. Ja se kuoli. Mut siit tuhkasta se uudestaan nousi, aina entistä hienompana ja komiampana. Niin siit mun tuli se mieleen, et eiks tää meidän Turku? Tää on ihan niinku se Veeniks-lintu. Tasaisin väliajoin tämä aina palaa ihan poroksi. Mut sieltä tuhkasta se taas nousee ja aina entistä parempana. Se oli semmonen tarina ja nehän itse tuntui oikeesti olevan. Kyllä se isompi oli kuin naakka. Niin, linnanpäällikkö. Happatila jatkuu. Sopuun ei ole päästy. No ei ole päästy, ei kun he eivät halua töitä tehdä nuo kantajat. Töitä kyllä olisi, mutta eivät vaan suostu tekemään. Asia on hankala. Ruunu menettää jatkuvasti verotuloja. Ja varmasti tekin kärsit. No kyllä meilläkin kauppa tässä kärsii kovasti. Valtionhoitaja itse saapuu paikalle. Niin. Vielä myöhemmin. Niin, kuulemma on tulossa. Asiaan varmasti tulee ratkaisu. Sopii toivoa, sopii toivoa. Mitä puhutaan niin paljon töitä? Kyllä, mutta se nyt tietenkin riippuu siitä luvasta, koska me sen luvan saamme. Niin. Sitten hospitaalin katto. Että kuinka paljon se maksaa se luva? Oi, se on aurtua. Minä arvasin, että se on niin kallis. Nyt on semmonen vielä, kun tää lakko on päällä, niin meillä on kaikki myytävät laivassa ja niitä ei saa sieltä pois. Se toivottavasti on saisivat kyllä siihen pikaisen päätöksen. On kiperä tilanne, on kiperä tilanne. Kyllä on todella. Tähän meidän on saatava jonkinlainen ratkaisu ensi tilassa. Pikimmin, kyllä. Niin, kyllä. Ei, kun piispan tuossa tapasin ihan sattumoisin tuolla puistossa kävelyllä ja hänkin lupasi vauhdittaa tuota lakkoasiaa. No niin. Toivottavasti hän pystyy siihen vaikuttamaan jollain lailla. Loistavaa. Juuri näin. Se hienoa. Tavarat saataisiin sieltä, niin saataisiin myytämään. Aivan oikein. Nyt pitää jatkaa markkinamatkaa. Se on markkinarauha. Kert tuli siihen ammattiin. Se, että tykkäs niin piukoista paikoista, nyt sormus ei lähde enää sormesta. Minä sillä ilmaisen pesun. Sormuksen korvas. Ilmaisen pesu? Ilmaisen pesu. No eikös näistä on nyt puhetta ollut ennenkin? No mitä saunalle sitten tulee? Jos sinä saat sormuksen. Ei tämä mikään sormus, kun tämä on tämä sormesormus, ei se ole tämä sormesormus. No niin, no eihän mä en nyt sitä tarkoittanutkaan. Sit se huikahtaa pois sieltä. Niin tiedä, mihin se on. Niin. Ivore, ei sormare. Ivore. Keskenään. Niin. Se olisi naksu. Naksu? Joo. Niin missä sellainen paikka naksu on? En minä ole kuullut semmoisesta paikasta. Oletteko varma, että se on naksu? Vakande al... Ja. Vakande vaara. Olisiko sittenkin masku? Masku! Jaha, sä ajattelette vaan masku. Varför frågar du om naksu? No et masku. Sä kyllä tää koko ajan sanoi masku. Masku! Hei, rauhoittukaa. No. Niin, tämä masku, niin se on yhden päivän matkan päässä tuolla. En daata. Yksi päivä. Taksomykke. Markkinarauha. Sitten mulla oli siellä toinen toivomus, kun meillä on ihan uusi vene. Joo. Joka Siegfried, ja Nilski teki, niin olisiko sitä mahdollisuus jotenkin siunata, että saatais hyviä tuulia ja... Nyt on kyllä aika kiireiset tätä markkina-aikana, markkinoiden jälkeen. Mistä komma igen och fråga dig? Te löydätte minut varmasti Suomen kirkosta. Tulette sieltä sitten ensin. Takso mytte on markkinaprojekt, markkinarauhaa. Oh, man.
En minä ole tällaista pitänytkään aikoihin kädessä. Se on ihmeellinen omena. En minä voi sitä syödäkään. Millä sitä sä sitten laitat? Minä säästän sitä hiukan. Joo. No pidä huolta, että se sitten vanhaksi menee. Ei mene, ei. Ei. Töitä täällä on. Oli erittäin jaloa sanoa se, että se köyhän talo pitää rakentaa, kuten se olisi taas nykkäkkyä. Larvit heti teki asialle jotain. Näyttäkö te nälkää? Köyhäin talo on ehkä palannut poroksi, mutta sato on edelleen hyvä. Jos te näette nälkää, niin vielä lähettäkää minun luokseni. Minun kaupungissa ei nähdä nälkää. Nyt ne justi ulos vielä. Onpas kovia näköinen pahkana. Ai se oli siellä se. Rosvoja! Rosvoja! Markkinarauha. On se niin lapset. Mukavaa nähdä, kun lapset tanssii ja leikki. Kyllä, kyllä. Tentellä antoi mulle luvan maistaa sun makkaraa. Ja ne on mennä lioli. Aloin kohti ja ne on mennä lioli. Sinun makkara ilmeisesti miellyttää naisia. Ja on hyvä. Hyvä. Markkinarauhaa. Minä? Oletteko olleet tyytyväisiä siellä huoneeseen, minkä toin Lübeckistä? Totta kai. No niin. Se oli hieno. Ja nyt se on jaettu kaikkiin Itämaan seurakuntiin. Partaisten seurakuntiin ja vähän. Niin. Kansankielellä käytän. Joo, kansankielellä se messu. Joo. Ja se on hyvää työtä. Oi. Se vaihtui edeltäjäni. Niin. Rauha hänen. On raadit. Joo, se on seurakunnassa käytössä. Ja suomen, tai tämä kansankieli on nyt aika yleistä. Joo. No niin. Voi väkeä on enemmän kuin käymään messussakin. Ymmärtää paremmin, niin. mitä siellä puhutaan. Mutta kyllä latinaa vielä käytän. No se kuuluu asiaan se. Niin toistaiseksi isä meidän rukoon. Pater noster. Se on niin syvällä tämän kansan sisimmässä, että sen osaa. Äidin maidossa osaa. Tänään ratkeaa. Varmasti ratkeaa. Kaikkien kannalta, kaikkien tavarat on siellä on korottamassa. Osaukkaat ja hausteet. Ja viini. Nekin.
avautuvat siellä vielä. Varmaan isäkin on tyytyväinen. Hyvät aukomailla. Ainakin muistelen nähneeni niitä. Helluntaina oli upeakentto makeaa viiniä ovat ihmiset juoneet, että he ovat juomuksissa, puhuivat monenlaisia kieliä. Ai kielillä puhuvia? Niin. Herra varmaan. Jumala, Timo tyttäri. Tänä markkinoita ostaa. Ole kiukas. Kaikki sielunhoito tarpeessa oli sitten ilmeisesti vähän enemmän. Jos hänellä oli kovempi sielun hätä. Hänellä oli. Kato, mä saan niin paljon kaikki miehet saakituvat. Siis niinku huomiot, että siis niinku penninkei he maksaa kauhean hyvin kaikki saanut. Toinenlainen kulta, katso. Toinenlainen. Niin on. Nyt sulhanen löytää. Mutta kultahan ei mene. Ei mene. Täällähän niitä juuri onkin. Nyt täytyy tarkasti katsoa. Porvari pitää olla rikkaasta, hyvästä, suvusta. Ja minä haluan kaksi uutta pukua. Kyllä, se nyt. Ja rouva on hyvä ja tietää, että kun Sten Sture saapuu, niin minä aion katsoa, minkälaisia vaatteita heillä on päällä. Kyllä. Siellä Tukkiholmassa hovissa. Mm. Ja jos rouva Ingeborg saapuu mukaan, niin hänellä on varmaan niin kaunis meppo. Hänellä on varmasti Tuolla on joku sininen äijä.